This week's video is where I'm gonna go and win a game of zombies in Warzone and show you the OP tactic. Reikattu tonne katolla yks. Mitä ikinä se koitsi kestää noin. Reikki tuli. Down. Tuolla menee eessä se toi. Kuoli. Nosti tuolla. Äijä. Tän sisällä. Väli kalli. Taisteluu vielä! Vielä breikattu sisällä. Ei, tuu nakko down, se poika lykkäsin. Siinä on pitusti ghosteja tää ympärillä, varo. Yhtään. Näin. Näin näitä zombeja ampokunnon niin lähet. Ois pitänyt vaan jättää se graan. Tässä on äijä tässä hallissa. Eihän ees. I will cancel. Kalistiksi äijä tässä lentokoneella. Miun. Viedikö sen lentokoneella kalistiksi? Joo. Ai toi ei, että Hei hei. Mitä meni? Se on downissa, mope. Muutana. Ah, sniperi S! Reikä. Kusken tänne sisälle. Siinä sisällä yks knokissa. Zombi tuli minun tappamaan. Tässä jossain ilmari. Lihu. Jaa. Ei vielä tää. Toi. Onks nää pihui? Vittu nuo kalistit on typerät, ei jumalautaa. Mitä mä mennä sinne? Kyllä yritän tappaa, kun yritän mä mennä tota sille. Sitten kun ampuu läpi sen. Nyt otat sen vastaan, anna sen hypätä ekana ja sitten ammut sen tällaisen hiamotelle. Se luutan hyppää ihan kohta. Toinen vielä, kaksi vielä siinä. Kaksi vielä siellä. Saatu tulle. Tässä sisällä. Keskittyy tännekin pihuihin. Tossa on esi! Me voitettiin. Kalistiksit on ihan vitun kusetusta. Good game, guys. Nicely played. GG boy. Good game, guys. Fuck you! Cheers, Randy.